Mutta kuinka moni meistä pysähtyy miettimään sitä itsenäisyyspäivän puheiden kysytyttä kysymystä? Mitä itsenäisyys meille merkitsee? Joillekin meistä itsenäisyydellä on vankka asema omassa maailmankuvassamme. Meille se on vapaa valtio, itsenäinen valtio, jota rakennamme. Se on yhteinen isänmaa. Vapauden viesti. Suomi oli lähes 700 vuotta Ruotsin vallan alla ja yli 100 vuotta Venäjän alalla. Vuodesta 1917 Suomi on ollut itsenäinen suomalaisten oma maa. Yksimielinen kansa ei taipunut. Ensin talvisodassa ja sitten vuosia kestäneessä jatkosodassa maa säilytti itsenäisyytensä. Kiitos. Lupaamme välittää viestin myös seuraaville